Guten Tag! Okei, mä oon paska Saksassa, jos ei se oli Saksaa. Kuten huomaatte, lattia on semisiisti, joka on todella harvinaista. Hyvää torstaita! Kello on 15.32 ja mun Movember-viikset on aivan uskomattoman rumat, niin kuin on tää saatanan partakin. Näytän siltä, että olisin menossa amikseen ekalle luokalle. Sellaista se on, kun ei kasva karvat. Tosiaan, tänään te, jotka seuraatte mua Twitterissä, tiedättekin jo, että mä olen menossa tänään klubille vaihteeksi katsomaan tällä kertaa tällaista bändiä. Rotten Sound. Siellä Rotten Soundia Attegatesin keikka, Attegates on pääesiintyjänä. Mä en Attegatesia kuuntele niin paljon jo tässä viime päivinä. Vähän enemmän kuunnellut uudesta levystä, en kyllä oikein tykkää. Toi Slaughter of the Soul on mun mielestä paras, joka on kyllä tullut 95, mutta kuitenkin Rotten Soundia mä sinne niin kuin pääsääntöisesti meidän kattoon. Mä sain eilen postia oikein tuolta Espanjasta asti. Ja lähettäjä on Jean, onko se Jean vai mikä, Cornella. Jotkut tietää tämän kyseisen duden, minäkin tiedän. Teille, jotka ette tiedä, niin kyseinen tyyppi on todella häiriintynyt taiteilija. Ja ei, siellä ei ole dildoa tai nuuskaa, siellä on tällainen. Ravitaan se auki, niin näette mitä siellä on. Siellä on hyvin häiriintynyt teos kyseiseltä tyypiltä, ja tämä on numeroitu 149/500, nyt se meni kiinni. Mä en ole ihan varma, että onko tämä tehty vesiväreillä vai millä helvetillä se on tehty. Tämä helvetin komea ja halpa. Siis tämä maksoi yhteensä toimituksineen 18€. Että niin. Olen yksi 500, joka omistaa tällaisen. Mä en kyllä tiedä, että onko ne kaikki 500 kappaletta mennyt, mutta kuitenkin. Se saattaa joskus tulla maksamaan paljon rahaa. Se voi olla, että sen hinta vaan putoaa. En tiedä. Mutta olen iloinen, että mulla on edes jotain taidetta tässä kämpässä. Mä en kyllä tiedä, että päätyykö tää ikinä seinälle. Voi olla, että päätyy. Voi olla, että ei päädy. Kaikille sen tyypin sarjakuokkaa tai teokset ei ole ehkä mitään parasta katteltavaa, siis ne on välillä todella pimeitä ja jotkut saattaa pahoittaa mielensä niistä tosi pahasti. I don't know. Itse tykkään tyypin teoksista todella paljon. Tämä paskiainen putos vihdosta viimein mun kädestä. Tästä ei saa mitään selvää, että mikä se on. Te varmaan huomaatte kyllä, että se on todella kärsinyt. Tää on Provinssi Rock 2011 Ranneke, joka on ollut mulla kädessä siitä vuodesta 2011 asti aina, hetkinen, tiistaihin asti oli mun kädessä, kunnes se sitten putos töissä. Vähän vituttaa, tai se mitään, mulla on kaksi vielä jäljellä. Siinä on South Park ja Jurassic Rock 2013. Se on jännä, että toi selvisi niinkin pitkälle. Tosiaan, siitä on aika tarkalleen vuosi, vähän vajaa vuosi, kun mä löin pienen uuden vuoden lupauksen itselleni. Elikkä te, jotka ette tiedä, mä lupasin, että mä en pistä senttiäkään pelikoneeseen. Jotkut ootte nähnyt ne peliriippuvuusvideot, mulla oli aika paha peliriippuvuus aikanaan, ja siis tälleen side noteina se mun lupaus on pitänyt todella hyvin. Mä en oo pistänyt pelikoneeseen yhtään rahaa, mutta mulla on tähän asiaan semmonen pieni ilmoitus, että mä silloin lupasin, kun mä tein peliriippuvuus part kolmosen, että niitä ei tuu enää. Mutta tässä nyt kun on vuosi oltu pelaamatta ja mä oon asiaa miettinyt vähän pitempään, se oli kyllä ihan yhden yön päähänpisto, mutta kuitenkin, niin mä teen vielä neljännen osan. Mut se ei tuu olemaan 5 tai 10 minuutin video. Se on puoli tuntia tai tunti. Se on
dokumentti peliriippuvuudesta. Mä en kerro siitä sen enempää. Mä oon tehnyt oikein käsikirjoituksen siihen, joka todennäköisesti, tai jota todennäköisesti en tule paljon lukeen, kun mä sitä kuvailen, mutta kuitenkin. Mä koitan saada sen vielä tämän vuoden puolella YouTubeen. Sen tekemiseen saattaa vierähtää aikaa tosi kauan, koska siinä on aika paljon juttuja. Toisaalta siinä ei kyllä paljon paskaakaan, että mä vaan kuvaan sen editoin tätsiin. Mutta kun mun pitää oikeasti miettiä sitä aika paljon. Mutta kuitenkin sellainen off-topic-tieto vaan teille. Mä kysyin Facebookissa, että ketkä se haluaisi nähdä, ja aika moni sanoi, että joo. Laita tulee vaan. Se tulee sit kun tulee. Näette sen sit kun se tulee. Vittu mitä ympäripyöräätä selitystä. Any fucking ways. Ensi viikon loppu on hieno viikon loppu, koska on viikon loppu. Mutta minkä takia se on muusta viikon lopusta poikkeava? Koska mä pelaan yhtä ja samaa peliä melkein koko viikon lopun. Anteeksi, mä kaivan mun reppua. En kaiva persettäni. Hyvi, kun ajattelit ees tollasia. Ensi viikon loppuna on Sherlock Holmes -striimi, jossa mä pelaan uusimman Sherlock Holmesin, eli Crimes and Punishments -pelin läpi, tai yritän ainakin pelata. Mä käytän siihen koko viikonlopun, koska se on mun ymmärtääkseni aika pitkäkin peli. Saattaa mennä parikymmentä tuntia. Mä en pelaa kokonaan niinku putkeen. Mä haluan nukkua joskus. Niin mä oon Facebookiin laittanut striimistä ilmoituksen. Huomenna perjantaina kello 17.30 alkaa. Jatkuu aina sunnuntaihin asti. Totta kai yöt välissä. Ja jos saadaan peli ennen sunnuntaita läpitte, niin mahdollisesti pelataan jotain muuta. En tiedä vielä. Mutta perjantaina sinne mä infoon lauantain aikataulusta sit varmaan striimin aikana, kun mä tiedän itekin vähän enemmän, että mitä mä menen nukkuun ja tälleen. Mutta lauantaina twitch.tv/viiloktunder. Sinne siis. Mä teen muuten pelikanavalle vielä infovideon siitä joskus. Varmaan tänään laitan sen. Joo, kyllä. Mutta ei mitään. Mä valmistaudun illan keikkaan sillä, että mä istun koneella ja katson YouTube-videoita jostain muusta kuin mä en vittu tiedä. Ei mitään. Perjantaina nähdään. Bye bye!